2-8 eräviikingit KV. Hieno voitto, hieno peli. Mitä sanoo päävalmentaja Tiina Röning, mikä tämä ratkaisi? No kyllä se klassisesti puolustuspelin kautta se ratkaisu tuli, eli kaksi maalia omiin, niin silloin tarjotaan kyllä voiton avaimet. Että mun mielestä joukkue puolusti tänään paremmin kuin aikoihin. Niistä puolustuspeliä on kovasti kritisoitu, niin nytkö se sitten on saatu tämän kauden osalta kuntoon? No ainakin siinä on, niin kuin, siihen on kiinnitetty huomiota ja sen kanssa on tehty töitä, niin mun mielestä asenne puolustamiseen ja osaaminen puolustamiseen oli tänään parempata kuin monta kertaa aikaisemmin. Julia Ruostila, teit tänään ensimmäisen liigamaalisi, miltä tuntuu? Ihan hyvältä, että en olisi uskonut, että tässä pelissä varsinkin olisi tullut tämä eka maali, mutta hyvältä tuntuu. Siinä oli pikkasen onniakin matkassa, kertaa tilanne. No siis Miia oli alhaalla ja heti huusin siitä keskikentässä, että Miia täällä on, ja sitten sinne heti otteen korkean pallon ja siitä jotenkin osui ja kimpos maaliin. Joukkue pelasi tosi hyvin yhteen ja puhetta kuului tosi hyvin ja syötöt kulki ja kaikki haki hienosti paikkaa ja pelattiin hyvin joukkueena. Omasta puolesta mä lähden siitä tietysti plussaamaan, että puolustettiin hyvin ja nöyrästi ja koko ajan niin kuin sisältä päin pelattiin sitä peliä. Ja toinen plussa oli tietysti kyllä se, että 8 maalia on hyvä määrä viimeistelyä. Että ihan ok. Varsinkin toinen erä niin hallittiin mun mielestä aika selvästi, että varmaan laukaustenkin valossa aika selvästi oli meillä se tilanne. Miinus oli se, että kyllä me hassattiin tänään paikkoja, että semmoinen joku terävyys sitten puuttuu. Ja toinen miinus on se, että sitten 2 maalia, mitkä kaveri teki, niin kyllä me niissä itse kohellettiin vielä, että tavallaan omista virheistä. Että kyllä mä toivoisin, että vaan pyrittäisiin näinkin hidastempoisessa pelissä, niin edelleenkin vielä tarkempaan suoritukseen. Paljon meni vetoja ohi yli maalin. Mistä tämä mahtoi johtua, niin mitä tulee noiden paikkojen hassaamiseen? No joo, ehkä se on semmoista huolimattomuutta, että pikkusen pomppii ja sitten siihen ei ihan tulla niinku tarkasti. Että kyllä siinä musta oli vähän semmoinen viimeinen terä puuttu, mutta sitten mä ajattelin, että peli oli tosi matala temponen, jolloin on tosi vaikea olla itse terävä, jos se on, siinä on paljon semmoista seisoskelua ja siirtelyä seisovilta jaloilta, niin sitten ne tahtoo vähän niin kuin jäädä se viimeinen terävyys itsekin tekemättä. Kyllä mä näkisin, että se vähän pelin löysähkö tempo vei sen viimeisen terän sitten niistä omistakin paikoista. Et on tosi vaikea olla hullun terävä silloin, kun kaveri kävelee. No eräviikingit yllättävän matala temposesti he lähti. Sieltä tulee pakista tosi paljon laukauksia. Ne on hyviä kierrättään sinne alas ja niinku semmoinen viisikko pelaaminen siinä hyökkäyksessä sujuu. Mutta kyllä semmoinen niinku vaisuvaikutelma jäi tänään eräviikingeissä. Liekko Rannalan puuttuminen sitten vaikuttanut henkisellä puolella noin paljon. Minkälainen vastustaja eräviikingit oli pelata? No ei oikein tänään vaikuttanut silleen mitenkään parhaasti menevää, että oli ne kyllä aika löysästi nyt pelas, että päästiin hyvin hyökkään ja vakituspäässäkin oli vähän sellaista, että ei pysty hyvin liikuttaa, kun ei oikein tultu päälle. Tässä oli hyvin erityyppiset joukkueet vastakkain. Toinen aika kokenut joukkue ja sitten meillä tätä nuorta taitoa. Joo, kyllähän siellä on semmosia pitkän linjan aikuispelaajia tietysti. Morottajat ja kyllit semmosia, että on jo paljon kilometrejä takana ja silti pystyy niin kuin liidaan sitä joukkuetta. Mutta en mä sitä sillä lailla kokenut, että tässä oltaisiin niinku hirvittävän nuorena haastajana oltu. Että me oltiin mun mielestä pallollisena jotenkin tasapainoisempia ja taitavampia kuitenkin tänään. Koven hyökkäys kouluarvosana. 8,5. Kyllä se siitä vähän semmoista niinku juonikkuutta ja määrätietoisuutta vähän puuttu. Mutta mä tykkäsin kuitenkin siitä, miten rytmitettiin, että käännettiin nopeita ja tehtiin maltilla hitaista ja molemmista saatiin maaleja, että sillä on ihan jees. Mutta kyllä sitä vähän semmoista juonikkuutta ja terävyyttä puuttu. Puolustus- ja maalivahtipeli. Hyvä oli tänään, niin kuin sanoin, niin kyllä mä tänään annan 9+. Fysiikka. Ihan tämmöiseen köpöilyyn, niin vaikea oli löytää sitä fyysistä linjaa, että miten kovaa tänään mennään. Että eipä tossa paljon kaksinkamppailuja tullut, että se oli aika paljon sitä mailalla sohlaamista. Tahto. Kyllä tänään varmasti tahdottiin. Että kyllä kaikki tiesi, että pelimiesten kympillä mennään tää kevät. No pelin tähtiä. Tietysti nämä nuoret sankarit siellä kolmosketjussa pelasivat tosi mallikkaita vaihtoja. Ei ollut hätäkään niin kuin sitä katsella.
Ja Veera Kauppi viimeisteli mielestäni ihan kohtuulliset lukemat toiseen erään, että valmentajana olen ihan tyytyväinen siihen. Mutta kyllä, ja Kristiina Tarkiainen tänään ne tarvittavat torjunnat sieltä otti. Vaikea peli aina, kun tulee vähän vetoja. Julia Ruostila, hieno peli sinulta, mutta miten analysoisit tuota Veera Kaupin hyvyyttä? Mistä se kumpuaa? 4 maalia tänään yksistään kakkoserässä ja edellisessä pelissä myöskin 4 maalia. No, Veerahan on siis semmoinen tosi tunnekas pelaaja, että käy treeneissäkin tosi hyvin ja tekee kaiken ihan tunteella. Että kyllä mä nyt uskon, että kun se hakee niin hyvin, vaikka vetokin on niin hyvä, että kyllä niitä maaleja sillä tulee ja varsinkin sen Oonan kanssa, kun syöttävät. Kulkee tosi hyvin, niin sieltäkin varsinkin tulee hyvin maaleja, kun Oona aina näkee, että missä Veera menee. Mikä oli oman pelisi tähtihetki? Varmasti se ensimmäinen liigamaali vai? No, itselläni ei oikein ollut kauheasti mitään muita tähtihetkiä, mutta kyllä mä nyt tykkäsin tämän joukkojen kanssa tulla tänne ja pelata, niin sekin oli semmoinen aikamoinen tähtihetki. Seuraava peli pelataan jo huomenna, eli vajaa vuorokausi tästä haastatteluhetkestä eteenpäin. Kello 14 vastassa on SP Pro sieltä sarjakärjen tuntumasta. Joo, kyllä. Huomenna mennään taas ja varmaan ihan toisen tyyppinen peli tulossa. Eli aika paljon kovemmalla jalalla mennään huomenna ja kovaa kaksinkamppaileva joukkue. Että huomenna pitää olla hereillä ja kasvaa ikään kuin pelin mukana taas yksi steppi eteenpäin, mutta en mä sitä sillä lailla. Mä tiedän, että meidän joukkue yleensä sit, kun vastus on kova, niin myöskin parantaa omaa tasoa. Et kyllä me lähdetään ihan haastamaan, ainakin sitten edellistä peliä, pelin suoritusta parantaa. Ja ihan keskitytään se oman pelin kautta ja sitä lähdetään tekemään. Toivotan ainakin kaikille naisille suuresti onnea peliin, että toivottavasti voitto tulee.